Tuolella istuu enää 2 kilpailijaa. Seuraava haaste naulitsee sen, kumpi heistä joutuu ottaa viimeisen haasteen annettuna, sillä valinnan mahdollisuutta ei enää ole. Ootte valmiina? Ei. Viekö tää haaste teidät voitolla yöhön? Nimeni on Noora Karma. Tämä temppu vaatii täydellistä ajoitusta. Täytyy olla todella nopea ja näppärä sormista. Tässä tempussa ei ole virheisiin varaa edes 0,001%, sillä tämä täytyy mennä täydellisesti, muuten mä en päästä heitä sinne lavalle. Eli jotkut temput on mentaalisesti haastavia, mutta tämä temppu nimenomaan on motorisesti todella haastava, eli sun pitää olla just eikä melkein. Tähän temppuun tulee kuulumaan paljon kauniita asuja, nahkoja, konfettia ja paljon väriä. Viikossa ei ole valitettavasti mitenkään mahdollista oppia tätä, mutta pieniä osia siitä. Ja kun te saatte sen nappisuorituksen, teidän euforinen tila on jotain käsittämätöntä. Illuusioiden mestaritar Noora Karma ja tanssia Janne Talasmaa. Kiitoksia. Illuusioiden mestaritar Petri Nygård. Voi, ootko nopea vaihtaa vaatteita? En ole kyllä nopea, mutta